Tervepä terve. Tein tällaisen comebackin tänne koivikkoon, kun tuntui, että edellisellä videolla jäi niin paljon avoimia kysymyksiä tähän liittyen. Ja muun muassa se, että tästä alueesta ei ollut tehty metsänkäyttöilmoitusta, niin kuin yleensä hakkuista on tapana. Ja tietyistä alueista, tietynlaista hakkuistahan ei tarvitse tehdä metsänkäyttöilmoitusta. Ja jos niistä nyt tässä aloitetaan, niin tämä alue sijaitsee asemakaava-alueella, kaupungin asemakaava-alueella, vai oliko nyt yleiskaava, mutta ainakin asemakaava taisi lukea jossain suunnitelmassa. Ja jos nyt en ole aivan väärin ymmärtänyt, niin siinä tapauksessa ei taida tarvita tehdä metsänkäyttöilmoitusta. Toinen juttu, minkä takia sitten ajattelin, että ei ole tehty metsänkäyttöilmoitusta, on toi sähkölinja tuossa, että jos on tämmöinen linjan vierus hakkuu, niin ymmärtääkseni niistäkään ei tarvitse tehdä metsänkäyttöilmoitusta. Jotenka siinä mielessä jompikumpi näistä tekijöistä saattaa selittää sen, minkä takia alueesta ei sitten löydy sieltä hakkuuaikomuksista Metsäkeskuksen sivuilta niin kuin tietoa siitä, että tälle olisi jonkunlainen hakkuu aikeissa tehdä. No anyway, tämä on kuitenkin nyt sitten harvennettu ja katsellaanpa mille tämä näyttää ja mitä muita tietoja sitten siellä suunnitelmissa mahtoi lukeakaan. Ja eräässä suunnitelmassa tämä alue oli merkattu semmoiseksi, tässä oli semmoinen koodi kuin EV. Ja katsoin sen koodin kyllä, mutta en nyt muista mitä se E siinä tarkoitti, mutta V tarkoitti ainakin vyöhykettä. Ja tämä on niin kuin jonkunlainen vyöhyke tässä, sanotaanko tämä alue ja tuo alue, mikä tuolta alkaa toi no, parempi metsä tuolla rinteessä, niin sen välissä. Ja ymmärtääkseni se EV oli vähän semmoinen niin kuin suoja. Vyöhykkeen tyyppinen vyöhykemerkintä ja samanlaista vyöhykemerkintää oli sitten tuolla näytti olevan tuolla kehäkolmosen varressa tai sinne piirrettynä myöskin siinä suunnitelmassa. Ja samaisessa suunnitelmassa oli sitten merkattu puuston poistomääräksi 33%, eli 1/3 puuston määrästä olisi tarkoitus tässä harvennuksessa ottaa pois. Ja kun tätä nyt tässä katselen, niin ehkä suunnilleen sen verran tästä on sitten poistettu. Toisessa suunnitelmassa, no juurikin ehkä siinä metsäsuunnitelmassa, se ei tainnut olla metsätaloussuunnitelma, mutta metsäsuunnitelma, millä nimellä se nyt siinä olikin, niin siellä oli sitten arvioitu näitä kertymiä, hakkuukertymiä tälle alueelle, 0,3 hehtaari alueelle. Ja siihen oli merkattu, että 11 kiintokuutiota koivukuitua tästä lähtisi. Sitten oli merkattu 3 kiintoa koivutukkia. No sitä mä en kyllä usko, että tästä sen verran olisi sitä lähtenyt. Olisi joutunut näitä isompiakin puita siinä tapauksessa ottamaan, että veikkaan, että sitä ei ole kyllä tullut sen verta. Ja olikohan sitten, että oli 3 kiintoa energiapuuta tai muuta puuta siihen merkattu. Ja sitä on voinut kyllä tulla sen verran. Tästähän tätä pajua tai raitaa hakattiin tai olivat hakanneet. Kuvittelen kyllä, että sitä on ehkä sen verran sitten tullut. Ja mä en tiedä, onkohan täällä aikaisemminkin jo jotakin puita käyty katkomassa, kun täällä vähän vanhempaakin kantoa on. Ja nyt on sitten noin loputkin viety poikkeensa. Ja tästä aika voimakkaasti tästä linjan vierestä justiinsa otettu puita pois ja vähän
vähemmän täältä sisempää. Tänne reunaan on näköjään yksi ajoura tehty ja mitä luultavammin traktorilla nämä on täältä ajettu pois. Hyvin vahva semmonen olettamus mulla on, vaikka tässä kohti nyt ei oikein pyörän jälkiä näykään juurikaan, mutta tästä tässä on niinku ura mennyt. No, ei sen kummemmin arvostella tätä työjälkeä. Tää on ihan hyvä, sinällään hyvin tehty. Nätisti harvennettu ja tämmönen ehkä vähän vyöhykettä harvennus on, tai suojausominaisuus ehkä tällä on tarkoitus olla. Siinä mielessä vähän kevyemmin harvennettu. Jos tää meikäläisen oma metsä olisi, niin ehkä muutaman koivu olisi vielä sieltä täältä napsinut pois. No sanotaanko tältä alueelta jonkun 5-6 koivua ehkä vielä. No kymmenkunta koivua poistanut. Sitten olisi ollut itse tyytyväinen tähän työjälkeen, mutta sinällään ihan kivasti tässä on kyllä puilla tilaa kasvaa, jos tälleen hyvin metsätaloudellisesta näkökulmasta tätä harvennusjälkeä tässä ihmetellään. Ja onhan tänne jätetty kuustakin kasvamaan. Puut on tosiaan viety pois, täällä ei kasoja näy missään. Tuohon ei ole, luultavasti ei ole tuohon tien varteenkaan niitä puita kasattu, vaan ne on viety jonnekin kauemmaksi. Tuolta nurkasta pääsee ajamaan pois. Joo, tämmösiä havaintoja tästä kohteesta. Ei oikeastaan se enempää. Tämä kuvio rajaa menee tuossa penkassa, mikä tuossa edessä näkyy. Luultavasti tuossa on sitten naapurin tontti, alkaa tuosta penkan reunasta. Olisiko se itse asiassa tässä, kun menee tämmönen sähkölinja, vanha puhelinlinja, niin menisikö se peräti tässä. Tuolla näkyy tommosia, en tiedä näkyykö videolla, mutta tommosia valkoisia merkkejä tuohon kapusin tuohon penkerelle ja huomasin, että siihen on kuusen taimia istutettu. Merkattu ne kuusen taimet. Ehkä siinä on tontinomistaja halunnut kuusten avulla luoda sitten tuommoista tulevaa suojavyöhykettä tuohon myös. Sitten vielä yksi havainto, minkä tein ja kattelin tuosta metsäsuunnitelmasta myös, niin näkyy, että tuolla on tuommoinen rinne nousee, isoa metsää, lehtipuuta, koivua, haapaa, mäenpäällä mäntyä sitten jonkun verran. Ja toi pohja, niin kuin näette, niin se on kokonaan raivattu. Ja metsäsuunnitelmassa siihen oli merkattukin tuommoinen, oliko se nyt, millähän nimellä se nyt oli, aluspuuston raivaus tai joku muu vastaava. Ja sillä tavalla avattu tuota maisemaa sitten tuonne rinteeseen ja mäelle. Ihan kiva sinällään. Itse tykkään tuommoista avoimemmasta näkyvyydestä näin kaupunkimetsissä. Täällähän aika paljon liikkuu näitä valkohäntä kaurita, peuroja. Peuroja, valkohäntä peuroja ja sitten tuota metsäkauriita. Ja niitä on ihan kiva katsella sinällään sitten. Joo, tämmösiä havaintoja vielä tästä kaupungin kohteesta. Ja hyvä, että näitä metsiä täällä käsitellään ja tehdään metsähoitotoimenpiteitä hakkuille. Muutakin kuin vaan pientä raivausta, että uskalletaan tehdä tämmösiä puukorjuoperaatioita, ja näitä täällä pitäisi tehdä itse asiassa enemmänkin. Sillä täällähän on hyvin paljon tämmösiä järeitä kuusikoita ja
ja on sitten tuhoutumisvaarassa ainakin tulevaisuudessa. Mutta siinä mielessä kaupungille rohkeutta näiden hakkuiden tekemiseen. Ei muuta. Palataan seuraavilla kerroille ja ehkä sitten jopa omien metsien metsänhoitotouhuissa. Se on morjesta.